aikuiset pojat, films! Hyvää päivää kaikille! Päivää. Tässä me teemme taas videota. Oikeastaan ensimmäistä videota. Ja ensin esitellään tietenkin itsemme. Mä oon stunttipoika. Mä oon pleikkarilla pelaaja. Ja mä oon nörtti. Elikkä tää on meidän eka video. Me tehdään kaikkien maailman stunttivideoita. Kuitarhero. Niin, ja toi on haisuhenki. Varovaa. Haisuhenki myös. Ja sitten me nörttäillään. Tehdään stunttitemppuja. Täällä haisee. Ja pelataan pleikkarilla. Sinne meni. No, jos aletaan tehdä jotain, esimerkiksi kännykällä räpläysvideoita tai kotona stunttivideoita. Tai sitten tällaisia vlogivideoita. Ja ESN-testausta. Sitten saattaa tulla myös näitä testivideoita, missä testataan kaiken maailman ESN. asioita ja joo. Joo, mutta... No niin, se on Moro!